All right. Morjesta taas teille kaikille katsojille. Joo, huomaatte, perunalaatu, mutta mä en ole nyt jaksanut, kun mä nyt tietokoneella kuvaan tätä videota. Mä olen vähän vaihdella tälleen, vaikka kännykällä olisi ihan hyvä kuvata, mutta mulla on niin paljon muisti täynnä tai ylipäätään silleen niin kuin semmoista, mitä sitten ei jaksa nyt ruveta poistamaan. Siellä on niin kuin tosi paljon niin kuin kaikkia niin kuin tietoja, mitkä sitten on vienyt niin paljon tilaa. Esimerkiksi videoita tai kuvia ylipäätään, mitä sitten tarvii esimerkiksi vaikka tuleviin videoihin ja tämmöisiin, niin ne on vienyt niin paljon akkua, että mitä akkua, siis muistia, niin sen takia mä en nyt jaksa senkaan nyt väsäillä tässä, niin mä kuvaan sitten tälleen aika huonolla kuvanlaadulla, valitettavasti, sori siitä, mutta joo, nyt on varmaan semmonen, mitä te olette varmaan odotellut tässä, että mihin se itse ottelu katosi, se, missä mä olin Roni Mollaa vastaan, vapaaottelua ja näin, niin mä kerron teille tässä nytten faktan ja ylipäätään. Ja jos Roni katsoo tätä, niin mä en syytä sua tässä videossa tai ylipäätään halua sulle yhtään mitään pahaa. Se oli todella hyvä ottelu, enkä mä mitään halua kostaa siitä, vaan mä kerron, että minkä takia mun piti poistaa se tai ylipäätään pistää ne kaikki kuvat ja tommoset ilmoitukset pois siitä ja tälleen, että ei sitten vaikuttaisi sinne mestaan, missä me otettiin. Eli kyse on siis siitä, että mulla ei ollut lupaa ylipäätään tulla sinne, vaikka sä itse kuitenkin sitten päästit mut ja tälleen. Ja mä luulin sitten, että on kaikki ok ja tälleen, mutta mä en sitten tiennyt, että sä et ole kuitenkaan silleen niin kuin, miten nyt sen selittäis, silleen, että sä et kuitenkaan ole niin, kuin niin vastuussa siitä paikasta, vaikka sä kuitenkin treenaat siellä ja tälleen. Et periaatteessa se meni silleen aika, silleen periaatteessa molemmat mietittiin aika silleen liian vähän sitä, että pitääkö se järjestää ja pitäisikö niin kuin ennen sitä kyllä silleen niin kuin kysyä niiltä, jotka sitten ylläpitää kautta omistaa sitä mestaa, koska sitten niin kuin jos mulla ei ole kulkupassia, niin se meinaa yleensä silloin, että mä en saisi mennä sinne ollenkaan, en saa edes varmaan käydä sisällä. Ja jos mä käyn sisällä, niin sitten mä en saa esimerkiksi ollenkaan kuvata, tai friendi ei saa kuvata, ja tälleen. Että jos mä olisin tyyliin vaikka faija tai mutsi tai joku vanhempi, niin sitten ehkä sais, mä en tiedä. Tai sitten se on sen verran yksityinen mesta, että ei ylipäätään niin kun ole lupaa mennä sinne. Ja tämän videon kun mä teen, niin mä en halua sinne mestaan, missä me tehtiin se video. Mä en halua mitään niin kuin semmoista huonoa mainostusta, että mä haluan pelkästään hyvää sinne paikkaan, ja siellä kun mä kävin, niin oli todella hyvä mesta, ja oikeasti niin kuin, jos mä harrastaisin vapaaottelua tai muita kamppailulajeja, mitä siellä sitten on, niin kyllä mä olisin siellä itse mestassa ja tälleen, mutta itse aiheena on se, että niin kuin ei ollut lupaa. Sen takia mä jouduin poistaa sen, että kyse ei ollut mistään siitä, että mä pelkään sitä, että mä laitan sen omalle kanavalle ja sitten ihmiset näkee, kun mä oon hävinnyt yhden ottelun silleen niin kuin alle minuutissa ja tälleen. Että te huomasitte, että te, jotka sitten näitte sen ennen kuin mä poistin sen, niin mä olin ihan iloisenakin sen matsin jälkeen ja sitten heitin siinä läppää. Mulla ei ollut mitään niin kuin semmoista niin kuin selittelyä tai ylipäätään semmoista, että mä olisin niin kuin jotenkin yrittänyt heittää tekosyytä siihen, että mä en mukamas hävinnyt tai jotain tämmöistä. Että kyllä se oli ihan selvä peli, käsilukko, ja sitten jos siitä ei pääse irrottautumaan, niin se on siinä ja näin. Mutta joo, että mä sain eilen viestin IG-diressä yhdeltä henkilöltä. Mä en välttämättä halua tai ylipäätään, niin kuin mä en tiedä, saanko mä kertoa hänen nimeä, niin mä pidän sitten hänet ihan anonyyminä tässä videossa ja silleen, että en mainitse hänestä silleen, niin kuin, että hänet tunnistettaisiin, mutta hän tuli laittamaan, ei itse Roni, vaan yksi toinen henkilö, joka on sitten siellä ollut treeneissä ja ollut muuten ylipäätään silleen niin kuin semmoinen, joka noudattaa niitä sääntöjä, mitä siellä on, ja se on myös hyvä, että noudattaa, ja mun olisi pitänyt myös pitänyt noudattaa, mutta mä en tiennyt sitten, että asiat oli tälleen, että sinne ei saa tulla, ja niin kuin, mä en olisi tullut sinne muutenkaan, että mä haluan yleensä silleen, että jos mä otan ylipäätään otteluun, vaikka siinä olisi mitkäkin hinnat, niin mä en mene sillä asenteella, mä menen sillä, että sen ottelun saa otettua ilman mitään semmoista niin kuin
että siitä seuraa mitään, ja nyt kun siitä seurasi, niin mä poistin sen videon. Ja jos mä en saa rahaa tosta matsista, niin ei se mua haittaa, koska periaatteessa mä en tiedä suuttuuko tästä ihmiset, mutta jos se on kertaa ollut ilman lupaa kuvattu, tai ylipäätään mä oon ollut ilman lupaa siellä niin kuin mestassa, niin mä voisin sanoa silleen, että periaatteessa mä en ottanut häviötä, koska periaatteessa ei ollut silloin hyväksytty ottelu, koska mä en ollut mä en ollut periaatteessa niin kuin luvalla siellä. Et sitten totta kai, mä nostan kädet tälleen, ei mua yhtään haittaa se, jos mä häviin. Mä en rupea silleen heti, että jos mä häviin jonkun ottelun. Mä voin ottaa vaikka seuraavan ottelun, ja jos mä häviin, ja kuitenkin mulla on lupa laittaa sen nettiin tai ylipäätään olla siinä alueella, niin totta ihmeessä mä laitan YouTubeen. En mä ota otteluita, jos mä en kuvaa niitä, tai sitten silleen, että niinku, siinä ei ole mitään ideaa. Että näin, niinku, se ei ole niinku mun tarkoitus näissä mun tulevissa ja ylipäätään nyrkkeilyotteluissa se, että mun pitää voittaa, että mä voin laittaa sen mun kanavalle. Että mä oon valmis ottaa kaiken maailman vastuita. Et esimerkiksi jos mulla tulee vaikka verta nenäs, mä oon silleen, että mä tuun vaikka ilomielin kameraa eteen tälleen, että hei, hei vihaajat, että katoppas tätä. Haluatko sä ketsuppia? Joo, kyllä oli taas hirmuisen paskaläppä. Mutta nyt, joo, että se kyseinen henkilö tuli laittaa silleen joo, että ei saa mun kamoja käyttää, eli niitä suojausvälineitä ei olisi saanut ylipäätään käyttää ilman lupaa, että esimerkiksi kypärää ja muut tommoset, niin mä en olisi saanut käyttää niitä ja näin. Ja silleen, mä en itse tiennyt niistä jutuista, mä luulin, että ne on lainajuttuja semmoisia yhteisiin, mutta ne ei ollut. Ja sitten kuvaaminen oli kielletty, koska mulla ei ollut lupa ylipäätään päästä sinne ja näin. Ja ei varmaan muuta. Sitten mä lupasin, että mä en tule käymään siellä, jos mulla ei ole sitä erillistä kulkupassia tai ylipäätään lupaa tai mitään niin kuin semmoista hyvää tarkoitusta ylipäätään tulla sinne. Että jos mulla on esimerkiksi se tämä kulkupassi, niin mä en silti kuvaa siellä edes videota, jos mulla ei lupaa kuvata. Että sitten ei tule vahingossakaan huonoa mainostusta sille majestalle tai ylipäätään semmoista, mikä voisi sitten niin kuin vaikka semmoisia tulevia sitten harrastajia sitten, joka voisi sitten semmoisia tulevia harrastajia sitten estää silleen, että ne harrastajat on sitten silleen, että joo, että tämmönen äijä kävi tommosessa mestassa, että joo, että en ole menossa. Ja semmoista mä en halua sille mestalle, että ne sais semmoisen maineen, että siellä olisi pelkästään semmosia, niin kuin, sanotaanko mua edes amatööriksi vai onko mä ihan niin kuin aloittelija tai niin kuin kokematon. Kyllä mä sanoisin itsestäni, että mä oon tämmönen vittu YouTube-äijä, joka vaatii, että sä koitti ottaa matsia ja hävis vittu alle minuutissa. Mutta joo, tälleen tää meni, uskotte tai ette. Mutta niin kuin, mä en ihan niin kuin, tosta vaan poista videoita, että niin se ei ole mun idea. Että jos mulla olisi ollut lupa siihen ja tälleen ei tulisi niin kuin, mitään semmoista, semmoista, mistä olisi tullut niin kuin, ylipäätään puhetta tai ylipäätään semmoista niin kuin, juttua tästä periaatteessa, miten sanois silleen, niin kyllä mä olisin pitänyt sen, jos mulla olisi ollut lupa ja näin, että mutta kuitenkin mä haluan kunnioittaa niitä, jotka on vastuussa esimerkiksi siitä, kun jos mulla olisi käynyt esimerkiksi siinä matsissa pahemmin, niin ne olisi luultavasti ehkä ollut syypäitä, mutta ei sillä tarkoituksella, että mä olisin niin kuin vasikoinut heidät, vaan se, että ylipäätään niin kuin kun ne on siellä, niin kuin, en nyt tiedä niin kuin ketä on siellä päättämässä tai ylipäätään on sitten ne, jotka sitten niin kuin on vastuussa, mutta kuitenkin he itse tietävät kuitenkin mitä mä meinaan ja näin, että jos katsotte tätä videota, te päättäjät sieltä mestasta, niin kaikkia hyvää teille ja anteeksi tästä, että mä en tiennyt tästä jutusta ja video on poistettu ja kaikki kuvat ja muut ilmoitukset somessa on poistettu, että kiitokset kuuluu yhdelle henkilölle, joka on siellä ollut tai ylipäätään on edelleenkin ja käy siellä ja tämmöistä, mutta en tule mainitsemaan nimeä, että hän sitten varmaan itse kertoo, jos sitten haluaa ja näin.
Mutta joo. Mä en tiedä, oliks mulla muuta sitten. Tuossa oli tullut, myöhemmin oli tullut, ton matsin jälkeen oli tullut jotain distrackia musta. Kyseinen henkilö on 3 vuotta putkeen aukonut mulle päätä tai yrittänyt jotenkin alistaa mua tai jotenkin niin kuin pistää mulle paskaa niskaan. En mainitse hänen nimeään, koska mä en halua sille yhtään mitään julkisuutta, varsinkaan täällä YouTubessa. Mutta ne, jotka tietää, niin hän teki distrackin, jossa hän puhui siitä, että mun faija olisi hylännyt mut ja sitten se, että mä oon hoitokodista karannut. Ja molemmat on täysin fiktiota. Että ensinnäkin mä en ole ikinä ollut hoitokodissa, mä oon ollut lastenkodissa. Silleen osan lapsuudesta, eli 12 vuotta ja 6-vuotiaana menin ekaa kertaa, että mä asuin 6-vuotiaaksi asti omassa kodissa, että mä olin niin kuin äitillä muutamat päivät ja sitten faijalla muutamat päivät ja tälleen. Ja silti vaikka mä pääsin laitokseen, niin mulla oli esimerkiksi silleen, että mulla oli joka toinen viikonloppu oli silleen, että jos oli tää, esimerkiksi vaikka tämä viikko, niin sit mä olisin tyyli mutsilla, ja sit seuraavalla viikolla mä sit faijalla ja tälleen, että silleen vuorotellen. Ja sitten välillä mä näin sitten faijaa ylipäätään silleen arkipäivisin, koska en mä usko, että mun faija hylkäis mua, koska se on, niin kun, jos mä nyt suoraan sanon, niin se on parhain faija, mitä mä ikinä niin kun, voisin saada. Ja ylipäätään niin kun, se on tehnyt niin kun, mun iloksi asioita ja auttanut mua tosi monessa asiassa. Että niin kun, mä en itse ainakaan, jos mä olisin isä ja mä tekisin tommosia hyviä asioita ylipäätään mun pojalle, niin ei olisi niin kun, mitään itellä semmoista oloa, että mä haluaisin hylätä ihmisen. Ja sen takia mun faija ei ole hylännyt mua. Ja kyseisellä henkilöllä, joka puhuu mun faijasta tolleen, ja sitten ylipäätään mun lapsuudesta semmoista niin kuin valetietoa, niin mä voin sanoa sulle, että jos sä haluat tehdä distrakin jostakin henkilöstä, kerrot karuja faktoja tai heität läppää. Koska distrakki ei toimi silleen, että sä kusetat sun kuuntelijoille. Sä periaatteessa kusetat niitä, jotka kuuntelee sun musiikkia. Eli periaatteessa on myös epäkunnioittavaa sun katsoja kohtaan. Että sä voit tehdä ihan mitä tahansa, mutta siinä vaiheessa, kun sä rupeat puhumaan mun vanhemmista ja sitten siitä, että minkälainen lapsuus mulla on ollut, ja vielä sillä tavalla, että se on kusettamista, niin mä tuun aina vastaamaan siihen, ja vielä paremmin, ilman että mä tekisin distrackin, koska sä et ansaitse sitä distrackia. Sitten mä olisin ehkä tehnyt, jos sä olisit oikeasti heittänyt faktoi tiskiin, etkä olisi niin kuin pistänyt niin kuin mun faijaa ilman syytä niin kuin tähän juttuun. Mun faija ei ole julkisuuden henkilö tai tee julkisesti sisältöä niin kuin minä, joten niin kuin en mäkään esimerkiksi sun vanhemmista rupea tekemään videota tai ylipäätään semmoista, että mä niin kuin teen musiikkia ja on silleen, niin kuin, että esimerkiksi etin vaikka jostain Facebookista tälleen vaikka sun faijan tai muut, en tiedä onko, mutta vaikka olisi, niin en missään nimessä tee, koska mulla on sen verran järkeä päässä, että mä en tee tuommoista paskaa kenellekään. Ja mä en usko, että sun vanhemmat ikinä edes ansaitsee semmoista, että kukaan tekisi semmoista. Mä toivon sun vanhemmille kaikkea hyvää ja sullekin kaikkea hyvää, mutta mä en tiedä mikä sulla on ollut. Että periaatteessa tuo koko juttu lähti siitä, kun mä olin jossain, mut lisättiin johonkin Snapchat-ryhmään. Sitten mä olin silleen, että ketäs kaikki täällä on. Sitten mä kuulin, että siellä on sun nimi. Se oli niinku sun sukunimellä. Sitten mä olin silleen, että tää on tutun kuulonen tai silleen niinku tuttu nimi. Mä menin katsoa YouTubessa. Sitten mä olin silleen, aah, tää on se äijä, joka teki sen Milan Jaffi distrackin. Sitten mä menin sanoa sulle, että niinku sä teet hyvin sen biisin ja niinku jatka samaa mallia silleen, että että niinku, oli hauska ja hyvin tehty ja tälleen. Ja sit kun sä sait tietää, mä en tiedä mistä se alkoi, minkä takia sä aloit mulle heti aukoa päätä tai jotain, niin mä en tiedä oliko se siitä, että mä ylipäätään järe PVP tai sitten, että mä oon Ariudin kaveri, niin sä aloit vittuille mulle. Ja sitten kun mä vittuilin sulle takas, joka on multakin mun osalta tyhmää käytöstä välillä, mutta mä en voi sille mitään. Jos välillä tulee semmoinen olo, että haluaa niinku puolustaa itseänsä, koska yleensä jos mä puolustan itteeni, niin sitten syyt menee aina mun niskoille. En tiedä, onko mä sitten joku niin vaikutusvaltainen, että jos mä vähänkin puolustaudun, niin mä oon vastuussa kaikesta, mitä tapahtuu.
ja tälleen, mutta totta kai mä oon omista asioista vastuussa, mutta se, että sitten niin kuin se toinen ei ole sitten vastuussa yhtään mistään, niin se menee jo säälittävyyden puolelle ja tälleen, mutta sitten ne on yleensä semmoisia jonne, jotka ei muutenkaan tiedä, mikä on niin kuin se, että mikä on oma vastuu ja tämmöinen. Että näin. Mitäs tähän muuta sitten oli? Sitten mä olin silleen, että joo, että en mä jaksa tämmöistä ihmistä. Estin hänet. Ja sitten myöhemmin on tullut IG:ssä aukoa päätä. Ja, tai no en tiedä, onko IG:ssä, mutta varmaan TikTokissa, jos mä oikein muistan. Ainakin jossakin mä oon silloin tälleen nähnyt sut huutelemassa ja näin. Ja sitten, kun mä tein tästä Big L, ja hänen nimenkin vaihdoin sitä vuoksi, että mä en sitten, niin kuin, mitä nyt sanois, millään tavalla niin kuin liittäisi hänen niin kuin aitoa tai sitä oikeaa artistin nimeä. Ja tälleen, niin hän teki musta distrakin, yksi toinen äijä, ja näin. Ja sitten mä tein hänelle distrakin hänestä. Ja täydellä niin kuin huumori mielessä ja ylipäätään silleen, niin kuin, että mä en halua niin kuin mitään paskaa sille henkilölle. Että mä toivon, että se ylipäätään ihminen niin kuin tuli iloiseksi siitä, että tämmönen äijä meemi, tai no mitä nyt sanois, tekee ylipäätään vastausbiisin tai videon ja tälleen. Mutta hänelle en toivo yhtään mitään, enkä sitten tälle, joka sitten kusetti musta kaiken näköistä. Mutta voin vaan sanoa, että se oli säällittävä teko sulta, että niin kuin, jos sä haluut, että sun kanava ei ota huonoa mainetta, tai sitten, että sä haluut, että sun kanava kasvaa ja sä saat arvostusta tai jotain, en tiedä kiinnostaako sua arvostus, koska mä oon saanut semmoisen näkemyksen susta, ja mä en meinaa, että tää on totta, vaan mulla on tämmönen näkemys tai ylipäätään semmonen niin kuin ennakkoluulo periaatteessa, että sä oot vähän semmonen henkilö, että jos me ylipäätään nähtäis jossain, niin sä haluaisit heti tapella tai ylipäätään haastaa riitaa tai sitten jollakin keinolla silleen niin kuin yrittää niin kuin aiheuttaa jotain negatiivista ylipäätään näille ihmisille, koska mitä mä oon nyt kattonut sun YouTube-kanavaa tai jotain, missä sä ylipäätään julkaiset jotain, niin tyyli melkein jokainen on sitä, että sä haluat haukkua jotain jossain videossa tai biisissä ja tämmöstä. Et mä en tiedä, onko se sun distrack-juttu edelleen käynnissä, vaikka se juttu oli jo vuonna 2017, ja siihen aikaan mä aloitin vasta musiikinteon, ja mä tein roasted-tyyppisiä. Et niin mä en tiedä, onko se niin sitten periaatteessa melkein sama kuin distrakki, mutta kuitenkin niin kuin, mä tein siihen aikaan tommosia, mitä sä teet nykyään. Mutta totta kai, sä saat tehdä ihan mitä sä haluat ja näin, niin en sitä kieltä. En sitä kiellä, mutta jos sä haluat, että sä pääset eteenpäin ja ylipäätään, että niistä tullaan tykkäämään tai ylipäätään, että kukaan niitä sitten kuuntelee, niin kannattaa ihan faktaa heittää. Ja sit sä kerroit siinä, että mikäs se oli? Sä kerroit siinä, että jos mä en vastaa siihen sun biisiin, niin mulla lähtee maine. Tai jotain, että mun maine on kuollut. Mulla on lähtenyt maine vittu 3 vuotta sitten. Silloin kun musta tuli meemi ylipäätään ja silleen, että mulla alkoi tulla näitä vihaajia entistä enemmän. Niin silloin mulla oli, ja silloin mä tein enemmän virheitä kuin ylipäätään melkein ikinä. Silloin mä olin joka ihmisen kanssa, jokaisen ihmisen kanssa, jos joku tuli laittaa vaikka, että oot paska, tekee videota tai jotain, mä olin heitellyt, vittu, semmoista suoraa vittuilua heti takaisin tälleen ja näin. Nykyään mä oon tyyliin silleen, että joo, et kiitti, mut mua ei kiinnosta, että tolleen mä periaatteessa vastaan, tai sitten en vastaa ollenkaan, tai sitten heitä vaan se ihmisen menee, jos sitten se alkaa niin kuin silleen niin kuin periaatteessa häiritsemään, että se ei ole enää sitä niin kuin palautetta, että se niin kuin periaatteessa vaan just odottaa sitä mun reaktioa ja sitä, että mä näytän jonkun mun huonon puolen ja näin. Että näin. Mutta kuitenkin, oliko mulla mitään muuta vielä tuohon lisättävää? Mä jopa unohdin, mitä mä selitin. Mutta jos tästä tulee pitkä video tai silleen tulee tämmöisiä jäätymiskohtia, niin se on sen takia, että mä en jaksa ylipäätään editoida tämmöstä, mutta mä haluan kuitenkin silleen, että
Tai itse asiassa on jotenkin jopa hyväkin puoli, että jos mä leikkaan niitä kohtiin, niin te huomaatte, että mä en ole sitten niinku mitään piilottamassa. Tai yritä piilottautua itseäni, tai piilottaa itseäni joiltakin sanoilta, koska mä kuitenkin tiedän, mitä mä sanon. Vaikka jotkut luulee, että mä heitän ihan mitä sattuu juttuun jokaiselle, ja en tiedä, että mitä mulla on vastassa ja mitä mulle tulee käymään, niin kyllä mä tiedän, mitä mä puhun, ja mä kyllä tiedän, että jos mulle käy jotain, niin sit mulle käy jotain, mutta mä en päästä sitä helpolla tapahtumaan, ja näin. Mutta joo, en ole tekemässä distrackia hänestä, että hän saa sitten itse vaikka miettiä sitä fantasiaa, että mun kanava on kuollut, mutta nyt kun mä oon katsonut mun kanavan esimerkiksi tilaajamäärän kasvua, niin se on itse asiassa mennyt enemmänkin plussan puolelle. Ja se on sen ansiosta, että mä ylipäätään keksin tämän idean, että mä rahasta otan otteluita, vapaaottelua tai sitten nyrkkäily. Hirveästi muita mä en osaa. Ja en usko, että hirveän moni sitten muista lajeista olisi hirveästi kiinnostunut. En usko, että musta tulee mikään karatejere. Vaikka pienenä oli semmoinen unelma, että mä olisin Karate Kid 2 tai jotain tämmöistä, mutta se jäi vaan haaveeksi. Että mä sain semmoisen, tiedätkö, karatepuvun, valkoisen puvun, mutta ei mulla ollut mitään vyötä, koska enää mä oon harrastaja, niin en mä periaatteessa saa tyyliä edes käyttää semmoista, en mä tiedä. Mutta kuitenkin, oliko mulla muuta? Ei varmaan ollut muuta. Joten, sori, jos oli laatu huono, jos ei ääni kuulunut hyvin, niin laittakaa ihmeessä kovemmalle. Kovemmalle, sanoinko mä oikein, laittakaa ihmeessä kovalle, tai jotain vaikka tolleen, että sori jos kuuluu ääni huonosti, mutta toivon mukaan mä tarkistin ennen kuin mä aloin nauhoittamaan, että teen tarkistusvideon, niin ainakin pitäisi toimia normaalisti. Ja jos pätkii vähän, niin sitten se on niinku silleen, että on tehnyt aika pikaisesti nämä asetukset, niin se voi sitten olla se syynä, että sitten joku on mennyt vähän väärin. Ja ne tulen kuitenkin seuraavaksi korjaamaan, sitten jos tietokoneella tulen seuraavaksi kuvaamaan videota, mutta kuitenkin tämä niin kuin kuvanlaatu on sitä varten enimmäkseen, tai ylipäätään niin kuin laatuna on, että mä saan sitten striimejä kuvattua hyvin, ja silleen, että niistä tulee laadukkaita, vaikka ei olisi laatu sitä niin kuin parasta, mutta sillä tavalla laadukkaita, että niistä saa selvää, se ei ole pätkimistä koko ajan ja tälleen. Kuitenkin toivon, että te ymmärsitte, te valitsette, kenen puolella te olette. Oletteko sen puolella, joka kusettaa toisesta ihmisestä, että saisi niin kuin jotenkin servattua, vai sitten sen puolella, joka sitten kertoo faktat ja on sitten itse vastuussa ja uskaltaa niin kuin sanoa suoraan, että mitä on käynyt ja mikä on totta ja mikä menee näin ja mikä on tarina ja näin. Että niin kuin jos mä olisin te, niin mä olisin niitä puolella, jotka puhuu totta, eli minä. Eikä sitten se herra, joka sitten puhuu mun faijasta, että se olisi hylännyt mut ja mä olisin lähtenyt karkuun hoivakodista. Tai mikä vitu hoivakodista, siis hoitokodista. Mutta ei tässä muuta. Tykkää, jos pidit videosta ja sait kuulla, että tämmönen homma on ollut tai silleen niin kuin tapahtunut. Ja näen, että ylipäätään saat sitten tietää, että laitat sen ansiosta tykkäyksiä ja vaikka et laittaisi ja vaan katsoisit vaikka 2 sekuntia, niin silti se merkitsee. Et mitä enemmän ihmiset katsoo tai ylipäätään niin kun ne edes vilkaisee, niin se riittää mulle ja mä kiitän siitä paljon, koska niin kun ilman teitä mä en periaatteessa tekisi yhtään videoita, koska niin kun tiedätkö, tyyli joku 300-400 videoa olisi niin kuin kanavalla julkisena 0 näyttökertaa. Niin kuin en usko, että hirveän moni jaksaisi edes tehdä sen verran videoita, jos ei olisi yhtään näyttökertoa. Ja näin. Ja kommentti alas, mitä mieltä olit tästä keissistä tai ylipäätään, miten nyt sen selittäisi silleen, että tästä jutusta, että sen joutui poistamaan ja ei ollut lupia. Että oli vähän semmoinen ajattelematon homma tai semmoinen, että tuli tehty vähän silleen, että ei oltu sitten kyselty erikseen ja silleen niin kuin varmistettu, että ylipäätään on sitten mahdollista ottaa se matsi tai silleen niin kuin ottaa se siinä mestassa tai kuvata ylipäätään ja näin. Tai muita, mitä sulle tulee mieleen, ehdotuksia, mitä mä teen seuraavaksi videoita ja näin ja kysymyksiä esimerkiksi vaikka, niin mä voin vastata niihin ja tälleen. Ja tilaa ihmeessä kanava, jos sä haluut
tulevia nyrkkeilyotteluita, jotka tulee olemaan luvalla. Ei tule sitten, mä yritän ja nyt menee taas tähän, mutta mä en rupea leikkaamaan, koska mä haluan pitää tän aitona. Niin että jos te haluatte nyrkkeilyvideoita tai vapautteluvideoita, jotka on sitten ihan luvalla tehty, niin kannattaa tilata kanava, koska niitä tulee olemaan tällä kanavalla. Ainakin tänä vuonna, en tiedä teinkö ensi vuonna, riippuu kuinka moni haluaa niin kun lipäätään ottaa, ja sitten niillä on niin kun palkkio mulle siitä, että mä osallistun siihen matsiin. Eli mä en ota bettejä vastaan, paitsi joitenkin tapauksessa mä oon tehnyt silleen harvoille henkilöille, että jos mä esimerkiksi häviin, niin mä saan vaan kybän. Mutta en jokaiselle tee sitä. Et pitää olla semmoinen niin kun pitkäaikainen katsoja, ja vielä semmoinen, niin kuin, jonka kaa ylipäätään tulee toimeen, tai miten nyt sen sanoisi. Mutta tälleen, en yritä olla mikään Jeesusta ylipäätään, mikään semmoinen kiltti poika, mutta se on parempi käyttäytyä fiksusti, kuin olla aina väkisin kusipää, mutta sitten ottaa sitten itselleen ongelmia. Että voinhan mä tyyliin heittää jotain vittu paskaa läppää ja tyyli esittää, mutta sitten kun on tämmönen tapaus, niin silloin se ei ole enää pelleily, vaan silloin oikeasti pitää ottaa se järki käteen ja olla niin kuin se aikuinen, mitä mä olen. Tai no, mä oon 18 ja jotkut päättää, että mä oon edelleen teini-ikäinen tai silleen, että mä oon alaikäisen tai silleen, että mä en ole itse vastuussa tai jotkut sanoo edelleen, että mä oon lapsi, mutta ne ei näköjään tiedä sitten, että lapset ei saa juoda ylipäätään alkoholia ja näin, tai ajaa autoa tai tälleen, että ei mulla muuta. Ja muitakin videoita on tulossa, totta kai. Ei ole tulossa nyrkkely kautta vapaattelukanavaa. Että striimei tulee tänne, pelivideoita, vlogeja, musiikkia, haasteita ja muitakin, jos se ei nytten tuu mieleen. Mutta se ei tässä muuta. Närästääkin, kun on syönyt tässä, mutta ei mulla muuta. Kiitos kun katsoitte. Mä rakastan teitä. Se on morjens. Wow!